pudotuspelit alkaa ensi viikon lauantaina. Pitkä matka on tultu tätä kautta. Minkälainen on mieli tällä hetkellä, kun kauden tärkeimmät pelit lähestyy? Kyllä tässä on ihan rauhallinen, levollinen mieli ja hyvä fiilis. Joukkue on ihan hyvässä tikissä fyysisesti ainakin ja tiedetään, että olympialaiset tulevat pelaajat on terveitä kaikki ja täällä harjoitelleet alkaa olla kaikki terveitä ja virtaa täynnä, henkot palaveria on pidetty, niin kova usko on kaikilla siihen, että mennään pitkälle. Tämä on tietysti kaikille joukkueille sama lähtökohta, mutta minkälaisia, näet sä siinä mitään uhkakuvia tai sellaisia, että tällaisella tavalla lähdetään playoffeihin heti olympialaisten jälkeen? No onhan siinä se haaste, että onko se uhkakuva sinänsä, mutta haaste, että päästään pelirytmiin, pelitempoon nopeasti. Että suuri osa KHL-joukkueista ja varmaan meidänkin vastustajista kuitenkin ollut yhdessä tämän 4-5 viikkoa ja pelannut treenipelejä. Eli kyllä heillä semmoinen niin kuin yhteinen sävel on varmaan lähempänä sitä optimaalista kuin meillä tällä hetkellä. Mutta meillä on ollut se parhaimmillaan hyvää, meillä oli pois kymmenkunta pelaajaa olympialaisissa, että tietenkin vaikeuttaa meidän yhteistä valmistautumista, mutta toisaalta sinne pelit on ollut kovia siellä ja pojat on saanut hyvää niin kuin valmistautumista tuleviin pelejäreihin siellä, mutta yhdessä ei ole voitu tehdä kaikkia asioita, että se asettaa se oma haasteensa, mutta kyllä meillä vahva luotto siihen on, että ensi viikon pari peliä kyllä riittää siihen, että me ollaan lauantaina valmiit. Niin, tässä on kuitenkin tehty monta kuukautta töitä ja se oma juttu on tavallaan siellä selkäytimessä jo valmiin. Joo, kyllä se niin kuin näin nimenomaan on, että semmoinen niin kuin pelitempon vauhdin löytäminen, siihen taas tottuminen, niin se aina vie pikkusen kuitenkin aikaa. Että siinä mielessä nämä kaksi peliä on erittäin hyviä meille ja tärkeitä. Pudotuspelisarjassa 4 ensimmäistä peliä pelataan 5 päivää. Se on aika kova tahti, mitä sä ajattelet siitä? No se on erittäin kova tahti. Ja vaatii joukkueelta tietynlaisia ominaisuuksia, vaatii hyvin fyysisiä ominaisuuksia ja kohtuullaan pelaajamateriaaliakin. Että varmaan tarvitaan kahta huippuveskaria, onneksi meillä on. On kaksi sellaista. Me tarvitaan enemmän kuin 6 pakkia. Meillä on tällä hetkellä puuta koputtaen niin 9 terveenä, jos ajatellaan, että Virtanen pelaa pakkina. Sitten meillä on 14 hyökkääjä, eli pari ylimääräistä. Ja sitten vielä Pihlström siinä valmiina jossain vaiheessa hyppää mahdollisesti kehiin mukaan. Tai jos Virtanen pelaa hyökkääjä, niin meillä on niin kuin 5 ketju plus just 4 pakkiparia. Että kyllä meillä materiaali siinä mielessä riittää. Mutta aina voi sattua jotain ikävää, että tulee loukkaantumisia enemmän kuin mitä laki määrää, että voi tulla haastetta, mutta ei se kyllä ihan ensimmäisenä meidän mikään iso uhka ole missään nimessä. Tästä voisi aistia sen, että pudotuspeleissäkin nähdään jonkinnäköistä rotaatiota, että pelaajat vaihtelee. No kyllä varmasti nähdään, että se, että jos lasketaan ja kun lasketaan nyt nämä pari runkosarjan viimeistä peliä, tiistai, torstai ja sitten siihen 4 peliä 5 päivään playoffseissa, niin se on 6 peliä 9 päivää ja siinä on vähän matkustamistakin. Käydään Riiassa ja sitten käydään jossain muualla vielä Venäjällä, niin kyllä kova paketti, jos vetää ihan samoilla ukoilla, että kyllä varmasti tulee vaihdoksia.